Moi! Koska en vaan välitä, niin mulla on maailman suurin kasa lajiteltavia vaatteita tuossa selän takana. Jee, whatever. Makeup Pirita taggas mut tai haastoi mut tekemään sellaisen kuin All About My Hair tag. Mä en oo ihan varma milloin se oli, mut mun äiti aina leikkasi mun hiukset ja sit se aika pitkään leikkasi mun otsatukan silleen, että se oli niinku leikattu tänne korvanipukkaan asti. Silleen, että siis se oli niinku tälleen. Niin. Joten jossain vaiheessa mä olin silleen, että äiti, mä haluan samanlaiset otsahiukset kuin muillakin normaaleilla lapsilla. Ja sit kasvateltiin se. Silleen, sit se oli vähän aikaa tosi hassu, kun ensin oli tähän asti ja sit joo. Mut kuitenkin silloin mä varmaan ikään kuin muutin hiusmalliani niin ensimmäisen kerran. Me pistettiin mulle kuparia, sellaista kuparia paahtoväriä, semmoista pois peseytyvää joskus kun olin 5. tai 6. luokalla. Koska kaverikin värjäsi punaiseksi, niin munkin piti päästä väriä hiuksia. No luonnollisesti niinku shampoo ja hoitoaine, noin niinku yleisesti ottaen, mutta jos puhutaan sellaisista mun superlempparituotteista, niin Bonacurein latvasuoja on semmonen, jota en vaihda. Niinku shampoot vaihtuu, hoitoaineet vaihtuu, mutta Bonacurein latvasuoja pysyy aina. Kadun varmasti useitakin ostoksia, mutta nyt saa mieleen yhtäkään sellaista merkkiä, mallia, kokoa, purkkia, joka olisi semmoinen selkeä katumus. No just, tossa äsken pesin hiuksia ja sitten mä oon käyttänyt pari päivää Tresemmein hoitoöljyä ja totesin, että se nyt ei vaan toimi yhtä hyvin kuin ne muut öljyt, joita on kokeillut, joten sitä mä nyt ehkä sitten kadun. Mutta niilläkin on sellaisilla tavallaan kaduttavilla ostoksilla tai sellaisilla, jotka ei ollut niin hyviä, niin niilläkin on se funktio, että kun mä blokkaan, niin sitten mä tiedän, että no, tästä mä en tykkää. Sitä mä voin sitten haukkua jälkeenpäin. Tai sitten siis lähinnä mä niinku korostan niitä tuotteita, jotka on hyviä. Nyt alkaisi taas ehkä kiinnostaa kohtalla blondi. Mutta koska mä nyt vasta sain nää niinku näin tummaksi, niin nyt nää saa kyllä jonkun aikaa olla tälleen vähän tummemmat. Ei ne kyllä tarvis mustat olla, mitä ne tällä hetkellä on, koska Halloween ei lähtenyt irti. Mutta varmaan sit sen jälkeen alan ottaa jonkunlaisia raitoja silleen pikkuhiljaa. Sieltä kaivan sellaisen vähän vaaleamman sävyn esiin. Ja sit jonakin päivänä tulevaisuudessa sit mä oon taas varmaan blondi. Kyllä se on niinku, se on vaan, mä oon vaan niin blondi, niinku silleen henkisesti. Katoin Britneyn uuden musavideosta, oli silleen, mäkin haluan olla taas blondi. Sit pitää aina katsoa vastapainoksi joku tyyliin. No joku muu juttu, jossa on tummat hiukset jollakin. Esim. Nicole Guerreron videoita YouTubelta ja sitten on silleen tumma on hyvä väri. Mua kiinnostaisi tosi paljon Moroccan Oil-tuotteet noin yleensä ja mä haluaisin hirveästi kokeilla ainakin sitä maailman kuulua naamiota. Samaten Macadamia Oil-naamiota. Mä oon varmaan ostanut joskus sekä purkin vahaa että purkin geeliä, jotka on jäänyt käytännöllisesti katsoen käyttämättä. Merkillä ei ole niin väliä. Mut vaha ja geeli on sellainen, jota niinku tarvitsen hyvin harvoin. Joskus johonkin erikoiseen juttuun saattaa mennä jompaa kumpaa, mut niinku varsinaisesti. Niin onkohan mulla vieläkin se sama hiusvahapurkki jossakin, jonka mä oon ostanut ehkä 10 vuotta sitten. Toivottavasti mä oon jo heittänyt sen pois. Haluaisin niitä kokeilla klipsejä, koska lähinnä mä en vaan niinku haluaisi laittaa niitä mitään pysyvämpää, koska sit kun ottaa pois, niin sit on silleen, mihin se kaikki tukka hävis. Tosin saattaa olla, että jonain päivänä kokeilen niitäkin. Mä oon semmonen, haluan vielä pidemmät hiukset ja vielä pidemmät hiukset. Et sit jos mä hommaan klipsit, niin sit ne on varmasti tosi tosi pitkät. Mut mä en ehkä halua hommata klipsejä tummaan tukkaan.
tukkaan, ehkä. En. Koska ne on kuitenkin aika kalliit. Ja sitten taas tumma tukka, niin sen nyt saa kasvamaan itsestäänkin. Mut vaalea tukka, niin se tykkää katkeilla irti kesken kaiken, niin se ei silleen. Kyllä mä nyt sain vaaleankin tukan kasvamaan ihan kivasti, mutta joo, haluaisin pidemmät. Vielä pidemmät. Niin kuin Rapunzelilla. Olen muuten kuullut, että Rapunzel on Sweden, niin ne, niiden pidennykset on, että ne menee huonoksi tosi äkkiä. Ja silti niitä näkee jatkuvasti menossa tuolla postilla jollekin. Tänäänkin lähti 2 tukkaa. Se, että pitäisi huudella hiukset kylmällä vedellä, tai edes viileällä, tai oikeastaan millään muulla kuin sellaisella sopivasti kuumalla, pikkusen karskin polttelevalla. Mä vaan tykkään kuumista suihkusta yli kaiken ja lämpimästä vedestä ja pystyn lilluttelemaan suihkussa vaikka kuinka pitkään. Vaikka on sanottu, että sinne voi laittaa pelkän pään. En mä varsinaisesti hiusteni kunnon parantamiseksi. Mä syön omega-3 ja sit sellaista niin kuin monivitamiini lisää silloin tällöin, kun muistan. Mutta et mikään ei ole niinku sellainen hiusvitamiini, mutta niinku omega-3 ihan selvästi auttaa ainakin ihoa. En mä osaa mun tukasta sanoa. Se, mä oon huomannut, että se kasvaa vähän turhan nopeasti melkein niinku ihan itsestäänkin. Mä oon silleen, että mä värjäsin tän tosiaan Halloweeniksi. Halloween on lokakuun lopussa. Ja nyt on Herran Jumala jo 20. päivä. Joo, tää tulee ladattua pari päivää myöhässä. Anyway. Nyt on silleen. No siitä on kohta kuukausi, mutta niin kuin, että tämä juuri kasvu, erityisesti kun on tumma tukka. No silloin kun mä oon blondi, niin mä tykkään Britney Spearsista, silloin se on mun hiusidoli. Hilary Duff on kyllä kans ollut aina mun niin kuin, hiusidoli. Kyllä mä niin kuin, otan aika paljon vaikutteita esimerkiksi elokuvista, että melkein aina jos mä katson leffaa ja siinä on edes semisti kivan näköisesti niin kuin, laitettu tai niin kuin, leikattu hiustukka. En osaa puhua. Niin, mä oon heti silleen, aah, mäkin haluun tollasen. Oli se sitten punainen, vihreä, sininen, vaalea. Eilen illalla katoin American The Voicea. Ja sit siinä oli tytöllä musta tukka, semmonen suht lyhyt, ja sit turkoosi ja niinku siellä välissä. Mä tuli, mä haluun tollaset. Joo, en oo leikkaamassa kyllä. Nyt mä en keksi, kenet mä täkkäisin. Ihminen, jolle hiukset aiheuttavat ymmärrykseni mukaan jonkin verran päänvaivaa, eli Sonia, tyttö ilman helmikorvakorua. Hänellä voisi olla jotain sanottavaa hiuksista. Täkkään Sonia. Ja me nähdään taas pian. Moi moi!